Anton. Mites nää reenit lähti hyvin käyntiin? Jos livahtaa housu. Äijä meni jo linnatuuleen vähän käymään siinä puolessa välissä matkaa. Ja... Mä ajattelin, mä eilen vähän tankkaisin tuota safkaa, että mä jaksaisin tänään hyvin siinä illalla, mut... Onnea ja menestystä. Riiksussa ollaan, pitäis vetää reenit tässä. Vähän kostea on sää ja haavoja on hyvin nukkunut. Mitä 5 tuntia. Aika samoilla mennään. Mulla oli tota, päivän pituus oli eilen 15 tuntia sillä, että mä olin niin koko aika vauhdissa menossa. Oli nuorten iltojen vetämistä ja oli lasten tapahtumaa ja omat duunit ja kavereiden duunit. Näin. On vähän veto pois, mutta katsotaan miten tää tästä lähtee. Kommenttia tähän väliin, Markku, niin nyt ollaan Riihimäellä ja pitäisi lähteä vetämään niin kuin oikeastaan sun kanssa ensimmäiset yhteisreenit. Joo, vähän viileä keli tuli. Tuli vähän? Tuli. Ei muuta. Sä et pysty vaikuttamaan näihin Riihimäen säätiloihin millään tavalla? En oikeastaan tällä kaudella ainakaan vielä. Okei, ensi kaudella. Niin. Joo, hyvä. Lähdetään kohta testailemaan. Kyllä, kyllä. Mä en olisi pystynyt vetämään, jos mä en oikeasti olisi käynyt. Uskaltaako sinne enää mennä? Joo, siitä mä en tiedä. Mä oon tosi pahoillani. Siis monestakin asiasta. Että. Se tuntuu niin hyvältä. Se on pakko olla oikea päätös. No niin, missi. Joo. Lähetäänkö me sinne hikiälle varmaan sitten mennään? Varmaan se hikiä sitten. Kommentit Riihimäen asfalteista. Yllättävän hyvät asfaltit. Tää väki täällä on vähän tämmöistä, mut tiet oli ihan hyvässä kunnossa ainakin. Jos jotain. Joo. Kivaa mäkeä oli tossa vetää. 8,1 km. Oli ihan mukava. Eli 8,1 km tultiin. Joo. About. Ei ku tasa. Tasa 8,1. Tasa 8,1. Joo. No ei toi nyt juurikaan tämmönen 8 pisteen. Aika nopeasti tultiin. Niin paljon kello. No nyt me lähdettiin. Mä en yhtään kattonut paljon lähdettiin. 9.50 kello. Me tultiin se varmaan 40 minuuttia voisi tehdä. Niin, varmaan. Pääsemme. Niin oliko sulla joku kysymys?
Ei, ihan vaan yleiset tunnelmat. Että... Niin. Joo, ihan hyvät fiilikset. Ei. Tää nyt on kyllä niin hyvä asfalttia vedellä. Vähän kun puhaltelee, niin höyryää kuitenkin. No kyllä, joo. Ettei täällä niinku, juu, tosta näkyy aika hyvinkin. Ja täällä ihan lämmin. Mut lämmin tulee. Kyllä, mä oon ainakin ihan kuumissa. Ihan joo, piti heittää itsekin rotsia pois tästä välistä. Täällä vedetään tankkausta. Millä tänään lähdetään? Täällä on elektrolyyttijuomaa. Tää ei oo oikeesti Osheen. Mun siskopuoli sponsoroi, kun mä kävin, niin se antoi mulle puhdistamon niitä elektrolyyttijuomajauheita. Vaikkei Osheen meidän sponsori vielä olekaan. Vielä. Jes. Jatketaan matkaa, niin päästään juomaan Simaa. Niin, syömään munkkiin. Kyllä, se on se on motivaatio. Grand prize sitten tultiin tänne. Joo, Markku tarjoaa tänään Simat ja munkit. Nyt tullaan Jyrkille mäen. Joo, nyt tullaan kengänpohja edelle. Antoni lähti jo kokeilemaan. Joo, tämä jo. Se on jo muna-asennos tuolla menossa. No niin, sitten kamerat pois. Sama lenkki vedettiin 10 kilsa suuntaansa ja nyt ollaan takaisin tulossa ja varmaan muutama kilsa vielä takas Grand Prizeille, eli Munkki ja Sima näin vapunajan kunniaksi. Katsotaas mitä noi muut tuo töhöilee. Mitä? Tämmönen ihan älytön rummutus kun vedät. Kauhea. Alko tulee. Niin renkaaseen. Oho. Miten kuin karamelli. Tarttu. Ja sitten jotain asfalttia mukana tästä. Hiekat ja kaikki. Ihan hillitön rummutus alko. Näinkin voi käydä. Mä mietin vaan, että jos tommonen tulee jossain isommassa alamäessä tarttuu, niin alkoi ihan hillitön jyrinä tässä. Siitä vähän sokeria. Sokeria, niin jaksaa puske. Mutta näinkin voi näköjään käydä. Tän reissun jälkeen noin paljon isompi haba. Oho. Kato. Se oli viimeksi vaan tommonen. Nyt se on tuolla. Tullu vaan tuossa oikeassa kädessä. Tonnekin on tullut. No niin, täällä pullistellaan jo. Hei, mitäs tää lenkki? Lenkki määrityy sillä, että jos sä pääset flipin vielä ton lenkin jälkeen, se tarkoittaa sitä, että sä pystyt jatkaa matkaa. Mut jos sä pääset, niin sit ei tuu mitään. Nyt mä oon heti itselleni aika pahat paineet, mutta voidaan leikata onnistunut sinne väliin. Ei ole kauhean kliini, mutta... Primo! Voittaja fiilis. Eli et pysty jatkaa. Ei pysty. No kyllä se teilille tuli. Se pyörii se flippi kuitenkin. Oh hyöt. Aika sama kuin muut sen tekevät. Hyvähän tää on. Yes. Sitten yleensä kun sanoo, että yhtä hyvä kuin muut sinne tekemään, niin sehän on sitä aina tosi hyvä. Nyt on lenkit vedetty ja munkit syöty ja Simat juotu. Loppukommentti. Plus miinus nolla. Joo. Noin 20 kilsaa. Joo, se oli hyvä. Se oli. Aika lailla tasan itse asiassa. Niin, ihan tasan jo. Se on aika perus. Liian hyvä asfalttia tietenkin, että epärealistisen kuvan antaa tulevaisuudesta, mutta... Oliko kivempi reenata niin kuin porukassa vai, jatkatko ihan omillasi? Ei, kyllähän se olisi se kiva, kun pääsee enemmän ylös. Kyllä, tästä hyvä jatkaa. Antoni on täällä kanssa. Kommenttia.
Mä haluan olla yksin. Sä haluat olla yksin. Ei, se on keräyspaperi. Eikö sä mene tänne? Ei. Joudutaan etsiä vielä. Joudutaan etsiä. Roskat pitää laittaa roskat.